Terve. Naisystäväni huomasi kaupassa tämmöisen aitosetjan juuston. Ja kun siinä lukee tietysti sili, hän kysyy, että onko mä maistanut tätä ikänä. Ja ajattelin sitten tehdä tästä pienen maisteluvideon. Ja tämä maksaa jotain 4 euroa. Ja kilohinta oli siinä 25 euroa kilo, että ihan semmoinen kohtuullinen hinta. Ja tämä on Jukolan juusto. Oman tilan aamumaidosta. Juustomestarin arvojuusto. Ja sitten tietysti toi kotimaan joutsen. Ja tässä on 160 grammaa. Ja ainekset on pastoroitu aamulypsyn maito. Jaha, onko sillä eroa aamu- vai iltalypsy? Suola, sili, hapaten väri, annetta. Kyllä mä sen oikein luin. Kertokas kommenteissa, mitä se on. Ja tää on 3 kuukautta kypsytetty, lukee sitten tuolla ruotsiksi. Energiaa tässä on 410 kilokaloria ja rasvaa 32 grammaa, hiilaria 0 grammaa ja proteiinia 26 grammaa, suolaa 1,4 grammaa, voimakas suolan. Semmosta oli niinku ainekset, että no, kun tätä oikein katsoo toiselta puolelta, niin kyllä tässä niinkun siliä näyttää oleva. Mä oon siitä Lidlin, onko se nyt Milpona juusto, niin siinä on niinku yrttijuusto ja silijuusto. Ja mä oon sitä silijuustosta tehnyt video, niin mä laitan tänne kuvauksen linkin. Se on ainakin semmoista, mistä mä tykkäsin. Ja tää on palana ja mulla on nyt tässä juustohöylä, mutta kuinka sitten näin ohkaisesta. Jaa, mutta katsotaan toi valmistaja vielä siitä, niin missä päin tää on valmistettu. Valmistaja Jukolan juusto on Joutsa. Aha, sillä meikäläisille hiukan outo nimi. Mutta sitten vaan ruvetaan tutkailemaan, mitä tämä pitää sisällään. Siis on tässä ainakin sellainen pressituoksu. Mutta ei tässä mun mielestä hirveästi toi silituoksu. Maistetaan tosta ihan aika hajoavaista. No. Tää on kyllä hyvänmakuista juustoa. Nyt rupes tulemaan kyllä poltettakin vähän tästä. Ja juustona niin kun se alkumaku oli tosiaan. En tiedä sitten onko aamulypsetillä maidolla vai iltalypsetillä maidolla mitään kauheasti eroa, mutta se ensimmäinen juustonmaku, kun tuli, niin se oli kyllä huikea. No niin. Tämä on aika murenevaa. Otetaan tuosta ihan nyt tuolla veitsellä, jos sattuisi saamaan vähän ehjempänä. Tämmönenkin pala. Ei tässä hirveä polta siis tule mikään semmoinen järjetön, mutta kyllä tämä niin kuin sanotaan semmoinen polta kuitenkin, ettei tämä ihan niin kuin aloittelijalle ole. Että esimerkiksi mun naisystäväni ei pystyisi niin kuin syömään tätä, koska hän ei käytä oikeastaan mausteita ollenkaan. Mutta kieltämättä niin todella hyvää. Mä koitan taiteella. Mulla on tuossa ihan tämmönen perushampurilainen HK. Niin maksako tää jotain 50 senttiä? Täällä on tämmönen kämänen pihvi välissä. Haisee semmoselle niinku mausteella niinku tehty
semmoinen, että houkuttaa niin kuin vähän ihmistä syömään. Mutta katsotaan, onnistunko mä leikkaan tästä nyt sillä, että saisi tuohon hampurilaisen väliin, niin katsoit sitten, kun lämmittäisi tämän, että peittääkö tämä niin kuin tuon maun. Tämä on kyllä siis, tästä ei kovin ohkaisia siivuja saa. Että se voi laskea vähän huonoksi puoleksi, tämä on pikkasen murenevaa. Olisikohan tuossa nyt, pannaan hiukka vielä. Noin, niin voisi tulla ihan hyvä tästä pesushalvasta hampparista. Siis tää on sen makusta, että tekisi mieli heti syödä kokonaan tää, mutta katsotaan kuinka tässä käy. Tää on varmaan joku minuutin verran mikrossa tai mitä tuossa luki, niin lämmitetään ja sen verran, että tuo juusto sulaa, niin sitten maistetaan, minkälaisen mausi antaa tälle hampparille. Kyllä se sinne suli se sinne. Tuli vähän lämpöiseksi, eikä ollut kuin minuutin, mutta niin sinne sanottiin. Maistetaan se sitten. Se on aika tuossa keskellä, mutta otetaan nyt vähän ensin reunasta. Ja on sitä täälläkin hiukan jo. Kyllä täällä tulee silmakua, ei sitä ihan on sitä. On tää aika tasaisesti levinnyt. Kyllä tästä semmonen hyvä silmaku tulee. Ja sanotaan, kun olis laittanut vielä sillä, että olis saanut tosta vähän paksumpia siivuja, niin pikkasen enemmän, niin olis tullut tosi hyvää tämmöistä 5% hampparista. Tosiaan rupes halpishampparikin maistuu. Tästä tulee nytkin semmonen polta, ja tossa ei kumminkaan tossa hampurilaissa niin kuin sillä mitään semmoisia tulisia mausteita. Mä en ennenkin syönyt. Tästä tulee semmoinen kiva pieni polta, ei mikään, niin kuin, mutta se ei ole ihan aloittelijan polta. Että ja ajatellaan, että toi maksaa 25€ kilotyyliin, niin meikäläinen nyt, kun on semmoinen vähän tulonen, niin ei ole varaa tietysti joka päivä syödä, mutta sanotaan, että kyllä mä niin kuin toistakin ostan semmoiseen herkutteluhetkiin. Ja nämä kaikki vähän erikoisemmat juustot on niin kuin tuommassa aika kovissa hinnoissa, mutta sanotaan, niin kuin mä puhuin alussa, että Milpona taitaa olla se silijuusto, niin sekin on hyvää ja suht tulista sillä lailla, mutta mun mielestä on vähän tulisempaa. Ja sitten tässä on se ero, jos sen saa 10 kiloa ja tämä maksaa niin 1,5 kertaa enemmän, niin kyllä tässä on se juuston makuero kyllä sen 1,5 kertaa, että niin. Kyllä mä suosittelen tätä ainakin maistaa, ja varsinkin jos tykkää silistä, niin mä oon ihan varma, että tykkää tästä. Nyt mä petän itteeni, että tää ei maistu tuonne pakettiin, niin täytyy syödä pois tää. Tää on jännä tällä, kun syö, niin tästä tulee niinku alussa hetken aikaa hyvin tuo juustonmaku esiin, ja sit se alkaa niinku hiukan polttaa, mutta tässä ei ole, niin kuin, tässä ei ole mausteella yritetty peittää huonoa makua. Jos joku negatiivinen puoli tarvii sanoa, niin se, että kohtaa juustohöylällä, niin se murenee tuollain. Mutta
se on se sitten rakenteellinen. Kyllä niin kuin maltaan tämä on ihan loistava, että en yhtään kadu ostosta. Että kyllä tämä niin kuin jatkuu menee. Kyllä mä tämän suosittelen semmoisille just niin kuin tykkään sili, niin kuin silityyppisistä kaikista erilaisista asioista. Mä olin oikein positiivisen iloisesti yllättynyt tosiaan tästä. Mutta eiköhän tämä tässä sitten taas tällä kertaa. Ja kiitos kun katsoitte ja tilaa kanavani, niin jos et ole tilannut, kommentoi, peukuta jaa kavereille. Ja ei muuta kuin morjens!